Tervetuloa tämänkertaisen videon matkaan. Pieni tauko tässä ylämmässä tuota tulin ja tuonne menin. Tässä vähän näköjään harvintaa. Tuollahan on kivi näköjään. Niinhän sillä onkin. Tuolla on sähköä. Linjat. Linjasähköt. Jokin värillekin on tuollainen reikka. Mikä siinä näkyy? Mitä puuhaa on tää kävelyä? Aurinko paistaa ja mieli on hyvä. Mutta kiitos kun katsoit video. Moikka!